Lasse Tool4 Pro-kanavalta taas terve! Tässä jaksossa kerromme, kuinka Tool4 Pro helpottaa huoltoseisokin hallintaa ja mahdollistaa jopa 20% aikasäästöt huoltoseisokeissa. Turvallisuuden hallintaan tulee myös merkittävä parannus. Edellisessä jaksossa käsittelimme perinteisten hallintamenetelmien haasteita, joista suurin osa liittyy heikkoon tiedonkulkuun, koska käsin päivitettävien kuittauslistojen tieto ei ole reaaliaikaista. Tool4 Pro:n avulla nämä paperiset kuittauslistat ovat historiaa. Tieto siirtyy reaaliaikaan. Tool4 Pro on helppokäyttöinen sovellus, joka toimii niin tietokoneella kuin mobiililaitteilla, joissa on internetyhteys. Helppokäyttöisyydellä varmistetaan, että jokainen henkilö osaa käyttää sujuvasti sovellusta. Suunnittelun jälkeen Tool4 Prossa ovat kaikki huoltoseisokin työlistat, niin kunnossapidon työt, tuotannon kuin turvallisuuteen liittyvät työt, joita sitten eri osapuolet alkavat suorittaa seisokin alettua. Työ yksinkertaisesti aloitetaan painamalla play-nappia puhelimesta tai tietokoneesta. Välttämättä ei tarvitse olla työntekijällä puhelimia, koska työn aloittamisen ja kuittauksen voi tehdä myös valvomon tietokoneella. Työntekijöillä ovat aina kaikki tarvittavat tiedot tehtävien sisällä. Työn aikataulu, työn vaiheistus, työohjeet, työhön vaikuttavat riippuvuudet, tarvittavat suojaimet ja niin edelleen. Työtä ei voi aloittaa, mikäli joku riippuvuustehtävä on vielä tekemättä. Tällä varmistetaan työsuoritusten turvallisuutta. Henkilöt näkevät myös, mikäli heidän tehtävänsä estää muiden työn aloittamisen. Tool4 Pro:n avulla henkilöt tietävät, mitä pitää tehdä ja milloin. Tavoitteena on helpottaa ja nopeuttaa työn suoritusta sekä varmistaa työturvallisuutta. Vastuuhenkilöt voivat seurata reaaliajassa töiden etenemistä ilman jatkuvaa soittelua ja viestittelyä. Erilaiset näkymät sovelluksessa mahdollistavat nopean tilannekuvan saamisen myös kentällä. Tämä helpottaa reagoimista oikeisiin asioihin, joilla pidetään aikataulut hallinnassa. Kun työt ovat paremmin hallinnassa, tarpeettomat viivästykset vähenevät ja aikaa säästyy. Tuotantolaitosten tuotanto kasvaa ja tuotantolaitokset tienaavat enemmän. Henkilöstön stressi vähenee, kun hommat ovat paremmin hallussa. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti sait ajatuksia siitä, miten Tool4 Prolla työt hallitaan reaaliajassa ja aikaa säästyy. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä. Palataan seuraavassa jaksossa. Moi moi!